Tänne taas sinun kanssa pitää lähteä älä purista sitä kättä, kun muutenkin sattuu ihan hirveesti. Eihän tästä... Mä menen näyttää tonne noin. Ei, älä, hae nyt joku lääkäri paikalle. Mitä tästä nyt, voi hyvänen aika. Aina kun sinä menet näyttämään, niin eihän tästä tule yhtään mitään. Sinä, voi hyvänen aika. Ai, kato, terve. Mä olen Koivisto Jere, tuttu elokuvista, Arska Viides Isonen ja Paikalliset sankarit. Ja onhan noita kaikennäköisiä projekteja. Mutta kuitenkin... Osa teistä katsojista on varmaan miettinyt, että mistä Arska on saanut alkunsa. Tätä asiaa pohtiaksemme meidän täytyy palata niinkin kauas kuin vuoteen 2005. Elo. No Tuomas. Mikä voisi olla lempinimi Aulingolle? Alska. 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 Eihän se nyt ihan näin mennyt. Tämähän on ihan hupsua. Hupsua todellakin. Ja nyt jotain asiaa. Niille, jotka ei ensimmäisen Arskan tarinaa tiedä, eli Arska 8. leiriläinen elokuvan tarinaa, niin se oli kertomus eräästä hiihtolomariparista ja sinne tulleista leiriläistä, joista sitten yksi leiriläinen nousi huomionsaannissa yli muiden, eli Arska. Mistä kaikki alkoi? Et mistä Arska sai alkunsa, niin ei voi sanoa, että muistaa sen hetken. Et bling, näin se meni. Kuka se oli ja mitä tapahtui. Ainoastaan tulee maisema silmien eteen, että istutaan Soiniemen leirikeskuksen ruokalassa, odotetaan, että väki tulee paikalle, ja siinä sitten jutustellaan, että kysymys ei ole mistään ideariihestä, vaan että läppää lentää ja heitetään kaiken näköistä. Ja sitten se tulee se Arska 8. leiriläinen, vähän sieltä alien 8. matkustaja, oman aikansa skifikauhuleffa painajainen. Missä on se leiriläinen, joka on painajainen ja se puuttuu. Ja se jäi sitten jotenkin elämään. Tämä tapahtui siis vuoden 2005 syksyn isosleirin yhteydessä ja mä olin itse siinä kohtaa pari vuotta pyörinyt toiminnassa mukana ja jotenkin se idea riparia erilaisesti käsittelevästä elokuvasta alkoi kiehtomaan juurikin sen uniikkiuden takia, niin laitettiin sitten tosissaan tuotantokoneisto pyörimään. Joo, tosiaan siihen aikaan mä olin seurakunnalla harjoittelijana ja Eero lähestyi tällaisen isoselokuva-idean kanssa mua. Ja aika me siinä pähkältiin ja pohdittiin ja me todettiin, että tällaista ei ole tehty aikaisemmin, että tehdään me. Arska 8. leiriläinen kertoo saman tarinan kahdesta eri näkökulmasta. Ensimmäinen näkökulma on Arskan ja leiriläisten näkökulma, ja toinen on sitten vetäjien ja isosten näkökulma samasta tarinasta. Ja näissä tarinoissa nousee esille erilaisia yksityiskohtia samoihin leiritilanteisiin liittyen, ja se mikä esimerkiksi leiriläisten näkökulmasta voi vaikuttaa harmittomalta kynän naputtelemiselta pöytää vasten, niin se voi vetäjien korvissa kuulostaa siltä, kun rockibändi paiskoisi älyttömän kovaa. Ja oikeastaan... Seuraava semmoinen muistikuva on se, kun ollaan kuvaamassa. Ja tajuaa kaksi asiaa siitä, että me oikeasti me tehdään leffaa. Ja sitä väkeä on paljon, että niitä nuoria tuli paikalle. Ja en oli innoissaan. Ja halusi tehdä. Vaikka se oli pitkäveteistä. Ja vaikka ruokaa oli sit mitä oli, jos oli. Ja ottoja otettiin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja sitten se toinen tärkeä juttu, mikä oli, niin ohjaaja on uskomattoman tärkeä henkilö, semmoinen hermokeskus, jonka kautta kaikki kulminoituu. Että kun ohjaaja sanoo, niin muut tekee. Ja jos ei ohjaaja sano, niin sitten odotetaan, että ohjaaja sanoo. Että se yhteen ihmiseen se koko homma sitten kiteytyy. Oliko nyt Eero sitten tässä kohtaa, jos mä oikein muistan? Taisi olla joo.
Tässä siis on suvannon Eero. Eero ohjaa tätä elokuvaa. Eero kuvaa tätä elokuvaa. Eero tekee kaiken tätä elokuvaa. Eero siis... Eero on Eero. Kattokaa tätä... Eero on sitä Kultakutrin elokuvaa. Siis kato tuota hiusrajaa. Pertti on se viimeistellyt. Ei karhuja. Vain Eero. Eero murisee vähän, kynsis sitä ilmaa. Arr. Ei kun kynsis sitä ilmaa, hemmotti. Ja sit se rrrr. Joo, tosta tuli hyvä. Alkuperäinen Arska 8. leiriläinen kuvattiin hyvin pitkälti yhden viikonlopun aikana tammikuussa 2006. Juuri viikko ennen kuin Tuomas lähti suorittamaan omaa varusmiespalvelustaan. Se oli mulle elokuvaajana hyvin erilainen kokemus, koska kaikki se jengi, ketä sinne oli tullut, oli omistautunut pelkästään tekemään sitä itse elokuvaa, mikä sitten mahdollisti muun muassa hyvin tiukan kuvausaikataulun. Leffa kuvattiin, Tuomas lähti inttiin ja mä rupesin editoimaan elokuvaa. Taas. Joo, tosiaan melkein aina kun mä intistä pääsin lomille, niin meni Eero luokse katsoa, mitä Eero oli saanut editoitua siitä kaikesta materiaalista. Ja pakko sanoa, että näytti ihan sikahyvältä ja tosi upealta se koko leffa. Ja oltiin onnistuttu siinä, mutta sitten nykyään kun katsoo sitä, niin se näyttää vähän tökeröltä ja niin kuin nopeasti kyhätyltä. Ja onhan siinä laatukin vähän heikompi. Mutta kaiken kaikkiaan se sisälti ihan sikahyviä vitsejä ja juttuja. Ja se on tärkeä elokuva sen takia, että se oli ensimmäinen yhteinen elokuva, mikä me oltiin tehty. Elokuva valmistui vuoden 2006 kevääseen mennessä. Ja oli monessa mielessä edelläkävijä, sillä vastaava aihetta ei ollut aikaisemmin käsitelty elokuvan muodossa. Valmistumisensa jälkeen sitä on esitetty vuosittain aina uusille isoskoulutettaville kotikaupungissamme Naantalissa. Kunnes... Missä se nyt menee teikki? Se on sun varassa se teikki nyt. Mä laitan vähän valoa, kun ei tässä tule yhtään mitään taas. Se on noin niin kustettu, kun tapettia laitettiin kotona ja siellä sun parta oli jatkuvasti välissä. Pistä se alapuolelle, sälä sitä varmaan ota siitä turhaa pois. Sä oot ihmeellinen kans taas. No se on ihan vinossa, nyt ei tästä tule yhtään mitään taas, kun sunkaan lähtee. Olis pitänyt lähteä sen naapurin Riston kanssa tänne laittamaan. Tässä kuule, Peri opettaa kiertämisen ihan. Älä laita sitä mun sormen päälle. Muistatko, kun joululahjakin kun paketoitin, niin aina minun sormi on siellä kaikkien pakettien narujen välissä. Siin se on nyt. No niin. Meidän Arska siinä. No niin, ilmoittautuminen on nyt tehty. Jossain vaiheessa vuonna 2009, kun mä olin itse intissä ja jo ansiokkaasti eläköitynyt omalla isosurallani, mä kuulin, että nykyiset isoset olivat enemmän tai vähemmän vakavissaan spekuloineet ja jutelleet jostain mahdollisesta Arskan jatko-osasta. Mulla itselläni ei ollut niiden vuosien aikana käynyt kertaakaan oikeasti mielessä tosissaan, että sille leffalle tehtäisiin jatkoa, koska se on edelleen mainio pätkä, mutta sitten taas kun se idea niin kun heitettiin ilmoille, niin mulle niin kun välittömästi tuli semmoinen niin kun oikea niin kun halu ja kipinä tehdä se, ja sitten se koko perusidea seuraavalle osalle syntyi siinä hetkessä. Vaikka me ollaan tehty Eeron kanssa monia projekteja tämän ensimmäisen Arskan jälkeen, niin silti tämä jatko-osan niin kun tekeminen tuli mullekin oikeastaan täytenä yllätyksenä. Mulla on sellainen mielikuva, että me jossain vaiheessa heitettiin jotain läppää siitä, että kuvattaisiin Arskalle jatko-osa jossain, että Arska olisi isosena. Ja sitten tämä Arskaa näyttelisi tämän ensimmäisen Arskan pääosa ja sitten Juuson pikkuveli Ossi. Mutta se taisi jäädä vaan niin kuin läpän tasolla. Ja itse asiassa musta tuntuu, että aika moni muukin mun hyvistä ideoista ja vitseistä, mitä mulla niin kuin tulee näiden käsikirjoitusvaiheiden aikana, niin jää pois elokuvista pelkästään sen takia, että Eero niin kuin karsii niitä, kun ei muka sovi dynamiikkaan tai... Mutta nyt kun Eero tosissaan tuli puhumaan mulle tästä aiheesta, että hei, et nyt tehdään jatko-osa, mietin sitä, tää tuntuu niin hyvältä. Eero lähestyi mun Arskan kakkososan rakentamisen tai rakentaminen mielessä. Ja mä taisin sanoa lohkaista siihen sitten ensin, että en olisi kyllä ikinä uskonut, että toista Arskaa enää lähdetään tekemään, mutta salaa mä olin myhäillyt mielessäni, että hyvä, että lähdin kyllä ihan, se oli musta hyvä juttu ja vähän sillä mielellä, että no niin, nyt nuoret näyttää. Meidän ei tarvitse työntekijänä tehdä mitään, vaan nuoret näyttää, että me ollaan parhaita ja sillä siellä. Piste. Olin joiltakin tyypeiltä, kenet ehdottomasti halusin mukaan tekemään tätä elokuvaa, alustavasti kysynyt heidän kiinnostuksestaan.
Mutta siinä vaiheessa, kun Ainon kanssa varattiin Soiniemen leirikeskus lokakuussa 2009, ei ollut elokuvasta mitään muuta tietoa olemassa kuin leffan ihan ydinperusidea ja se, että sitten kuvattaisiin toukokuussa 2010. Eero keräsi pitkällisen harkintaprosessin jälkeen oman pyöreän pöydän ritarikuntansa. Tämän eliitin kanssa lähdettiin työstämään oikeaa elokuvaa. Niin siis elokuvan työryhmä tuli koottua erään kohtalaisen tunnetun sosiaalisen median kaveristoja selaamalla ja viestejä lähettelemällä. Mulla ei ollut mitään tarkkaa listaa siitä, että kuka tekisi mitäkin leffan osalta, mutta se piti ehdottomasti varmistaa, mikä oli ollut mulle ja Tuomakselle pelkästään vitsi paljon aikaisemmin, että Vuorisen Ossi näyttelisi elokuvassa pääosaa. Siis totta kai mä halusin lähteä tähän leffaan mukaan, kun en mä halunnut jäädä mun isoveljen varjoon, kun Juuso näytteli jo ekassa Arskassa pääosaa ja Janne nyt on muuten vaan menestyvää tyyppiä ja mä en ollut vielä mitään. Ja sitten niillä on vielä semmoset J:llä alkavat suomalaiset jalot etunimet, Janne ja Juuso. Niin miksi mun etunimi alkaa olla? Terve, mulla olisi yksi kysymys sulle. Jep. Sun ja Juuson nimet alkaa J:llä, niin minkä takia Ossi nimi alkaa olla? Siis Ossi, anteeksi ketä? Ensimmäinen palaveri elokuvan tiimoilta pidettiin 20. joulukuuta armon vuonna 2009. Tämän jälkeen elokuvan käsikirjoitus alkoi kehittyä aivan omalla painollaan. Meillä oli aluksi paperilla pelkästään vaan, että Arska Isosena, josta sitten lähdettiin brainstormaamaan niitä ideoita. Muutaman palaverin jälkeen meillä oli sitten 6-sivullista yksittäisiä vitsejä, muistoja leireiltä ja ylipäätään vaan todella sekavia ideoita, joita sitten ehkä pystyy hyödyntämään itse elokuvassa. Eero on tunnettu elokuvatuottaja siitä, että se monesti hyllyttää tai hylkää mun hyvät ideat jossain vaiheessa tätä elokuvan tekoprosessia. Vaikka ne menis käsikirjoitusvaiheesta läpi, niin silti jossain vaiheessa Eero ilmoittaa, että se ei sovi tähän elokuvaan tai hän ei osaa tehdä sitä. Toisaalta Eero itse saattaa soittaa mulle tai laittaa mesessä viestiä, että nyt hänellä on hyvä idea, että nyt tehdään tällainen ja tällainen ja sitten me tehdään se vaan siihen. Mä oon monta vuotta halunnut saada Tähtiportin ja Abraham Lincolnin elokuvaan ja kertaakaan se ei onnistunut, mutta nyt tässä leffassa vihdoin ja viimein mä sain sekä Abraham Lincolnin että mä sain Tähtiportin ja vielä samaan kohtaukseen. Aivan huikeeta. Sitten sen lisäksi me haluttiin, että Kari, alkuperäisen Arskan luoja, isähahmo, olisi mukana tässä elokuvassa ja me saatiin Kari. Jotenkin itsellä on jäänyt siitä ykkösosasta ja muutenkin tuosta tekemisestä semmoinen, kun elokuvaa tehdään, niin totta kai sillä osaamisella, mikä on vuorosanojen opettelussa ja muuta teknistä osaamista, niin ilman muuta haluan olla mukana ja sponssaamassa näin mukavaa toimintaa. Ja silloin pistää itseni likoon. Että totta kai lähden niinku mukaan. Et se oli se niinku ensimmäinen ajatus. Ja sitten toinen oli oikeastaan se, että vaikka siitä on kauan aikaa siitä Arskasta, ja mun tapauksessa Naantalin seurakunnan työstä ja nuorten parissa olemisesta, niin se oli ihan kiva, että kaivettiin vielä historian havinasta esille. Ja pääsin vielä mukaan osallistumaan tämmöiseen luovaan prosessiin. Kun ensimmäinen Arska oli episodimainen sisäpiirivitsien kokoelma, jossa tarkasteltiin Rippilerin tapahtumia eri näkökulmista, niin tästä uudesta elokuvasta haluttiin tehdä selkeästi menevämpi ja yhtenäisempi sekä juonellisesti että elokuvallisesti. Roolihahmoista luotiin persoonallisempia ja mikä tärkeintä, huumorista tehtiin universaalimpaa siten, että myös täysin ulkopuolinen katsoja voisi nauttia siitä. Käsikirjoitus valmistui ajallaan ja sensuurin näytettyä vihreää valoa oli aika pakata tavarat ja valmistautua suurta kuvausviikonloppua varten.
Kuvaukset suoritettiin pääosin yhden viikonlopun aikana, ja materiaalia tuli todella runsaasti siitäkin huolimatta, että säät kiusas meitä todella paljon, ja toisinaan ohjaaja kriiseili tätä mahdottomalta tuntuvaa tehtävää. Mutta hyvän aikataulutuksen ja tehokkaan työryhmän ansiosta niin saatiin noin 2500 valokuvaa, yksittäisiin videoklippejä tuli noin reilu 1000, videota tuli 11 tuntia, joista pari tuntia itse asiassa ilman ääntä. Kaikki menee aina pieleen, kun mikrofoni aina poistaa. Se oli ihan kivan näköistä, Ossi, kun sä soitit esimerkiksi äsken, mutta sitä ei kuulunut tähän nauhaan. Näyttää paremmalta kuin uskoisikaan. Sen takia tästä ekstra materiaalista kaikesta tulee Jere Koiviston Lue huulilta -kurssi. Ja amatöörileffaksi meillä oli yllättävän jopa tarpeettomankin paljon kameroita mukana. Toisinaan niitä jäi lojumaan jopa kuvausten taka-alalle. Vaikka mulle itselleni jäi tosi epävarma olo siitä kuvausviikonlopusta ja kaikesta siitä purkitetusta materiaalista, juurikin sen takia, että siellä ei yksinkertaisesti vaan ollut aikaa ottaa parempia ja hiotumpia uusintaotoksia, mitä yleensä tykkää tehdä. Ja sitä kauhuissaan odotti kaikkea sitä jälkituotantoa ja satojen tuntien editoimista, koska se on suoraan sanottuna aika kuraa touhua yleensä. Niin mulla ei ole koskaan ollut niin palkitsevaa ja hauskaa kuin arskaa työstäessä. Siitä hetkeä aikaa eteenpäin, niin sitten alkoi näkemään sitä valmista elokuvaa. Niin se oli aika hienoa nähdä, että kun oli siinä matkan varrella nähnyt sen, että miten se leffa syntyy ihan tyhjästä. Ihan tyhjästä oli syntynyt niinkin hieno elokuva, niin se oli aika upea kokemus. Kun mä ensimmäisen kerran näin tämän elokuvan, niin ajattelin mielessäni vaan, että kyllä se Ossi osaa kyllä ihan hyvin näytellä. Ehkä mua vähän nakertaa se fakta, että ohjaaja Suvanto otti semmoisen pikku ruipellon tähän meikäläisen suuriin saappaisiin, koska oli melkoiset raamit kuitenkin täytettävänä. Mutta ihan hyvin se siitä selvisi loppupeleissä ihan kunniakirja-arvoisesti. Ja se, mikä elokuvassa tekee myöskin hienoa, on se, että elokuvassa on semmoisia pikkukoukkuja, jotka aukeaa myöskin niille vanhan arskan tuntijoille. Mutta kokonaisuudelta se on kyllä sellainen, että se aukeaa ihan upo uusillekin katsojille hienona elokuvana. Sitten ihan hämmästyy, miten hyvä tästä elokuvasta lopulta tuli nerokkainen vitseineen ja mahtavinen näyttelijäsuorituksineen. Unohtamatta sitä, että se on ihan oikea uniikki elokuva, josta voi nauttia, vaikka ei erityisesti välittäisi elokuvan aiheesta tai muutenkaan seurakunnan toiminnasta. Se tekee tästä elokuvasta vähintäänkin onnistuneen. Joo, tekniikka on mennyt eteenpäin. Et näkee se, että kalusto ja sen käyttäminen, leikkaukset, kaikki tämmöinen tekninen puoli, niin se on kehittynyt eteenpäin. Ja onneksi sillä tavalla, että ei ole sorruttu siihen tarinan kustannuksella, vaan että se tukee sitä tarinaa. Ja se on musta niinku kaikki tärkein, että osataan kertoa tarina hyvin. Ja niin, että sillä katsojalle tulee niitä oivalluksia ja koukkuja. Et sille ei paljasteta kaikkea, vaan pitää oivaltaa ja seurata, pinnistellä, ponnistella siinä. Joko vähän helpommalla, joskus vähän vaikeammin. Ja se on kehittynyt. Et ihan selvästi. Et se on nopeampi, temposempaa. Ja välillä jopa tulee semmoinen tunne, että oivaltaa yhden vitsin, niin 2-3 tulee jo. Että hei, mä en pysy mukana, mun täytyy katsoa tää uudestaan, tää filmi. Kannattaa katsoa monta kertaa. Elokuvan teko on todella aikaa vievää ja vaatii paljon. Se ei ole mitään helppoa ja monesti me tehdään Eeron kanssa jotain juttuja, niin mä aina kitisen. Ja miksi pitää tehdä tällaista ja miksi me tehdään, ei tästä ole mitään, ihan turhaa ja kaikkea. Mä olin jo asennoitu siihen nyt mun kuvaukset ohi, niin sit taas Eero keksi, että nyt kuvataan vielä joku tämmönen pellepätkä, josta on taas niin tätä. Sitten kuitenkin leikkaantuu pois sit sen elokuvasta. Älä tömistele. Mun kurkkuu kuivaa, sit mä en oo nialasta koko ajan. Nyt Eero toi sille, en mä kuulu, otetaan kerran vielä. Ihan hyvä, mut dynamiikka kusi. Mut mikään asia ei voita sitä tunnetta, kun sali on täynnä ihmisiä. Ensi ilta, elokuva lähtee pyörimään ja me ollaan siellä ja me kuullaan, kun yleisö nauraa ja yleisö viihtyy. Se on aivan käsittämätön tunne. Ja se tunne kestää meille ikuisuuden, kun taas yleisölle se on ohitse kiitävä pikajuna. Thank you.
Industrial Filmsin vannoutuneena fanina tunnen suurta ylpeyttä, kun olen saanut seurata ja osallistua Arskan uudelleen tulemista alkuaskeleista valmiiksi elokuvaksi. Se, että toteutuuko Tuomaksen ja Eeron ajatelma, kokonainen Arska-trilogia, se jää nähtäväksi. Hyvät naiset ja herrat, minä olen Jere Koivisto. Näin Arska sai alkunsa ja tähän pisteeseen ollaan tultu. Tuottajan rahahanat ovat sulkeutuneet. Ja me päätämme tähän. Hyvästi. If you want to see more, go www.facebook.com/pages/findustrial-films/16432206692139.